Seksuaali- ja lisääntymisterveydessä on kyse tasa-arvosta ja erityisesti naisten ja tyttöjen oikeuksista. Jokaisella on oikeus määrätä kehostaan, saada tietoa sekä tehdä itseään ja seksuaalisuuttaan koskevia päätöksiä muita kunnioittaen. Aiheeseen voi kuitenkin liittyä haitallisia näkemyksiä ja käytäntöjä. Kaikilla maailman tytöillä ja naisilla ei ole pääsyä asianmukaisiin terveyspalveluihin. Sukupuolistunut väkivalta on yleistä ympäri maailmaa. Siihen sisältyvät muun muassa tyttöjen sukuelinten silpominen, lapsiavioliitot ja ihmiskauppa. Arviolta joka kolmas nainen on elämänsä aikana kokenut joko fyysistä tai seksuaalista väkivaltaa. Koulutamme eri puolilla maailmaa yhä uusia Punaisen Ristin vapaaehtoisia seksuaali- ja lisääntymisterveydestä, sukupuolistuneesta väkivallasta ja ihmisarvon kunnioittamisesta. Työ tuottaa tuloksia. Somaliassa, Sierra Leonessa ja Etelä-Sudanissa Punaisen Ristin paikalliset vapaaehtoiset levittävät vuoden aikana tietoa 30 000 ihmiselle yhteisöissään. Puolet heistä oli miehiä. Tieto auttaa vähentämään haitallisia käytäntöjä. Parannamme äitien ja lasten terveyttä. Punainen Risti auttaa ja tiedottaa muun muassa äitiryhmissä sekä oppilaita ja opettajia kouluissa. Katastrofit ja konfliktit altistavat seksuaaliselle ja sukupuolistuneelle väkivallalle. Riski on erityisen suuri vammaisilla ihmisillä, perheestään eroon joutuneilla lapsilla, pakolaisilla ja muilla vähemmistöryhmillä. Väkivalta koskettaa myös poikia ja miehiä. Huolehdimme, että ihmiset saavat apua turvallisesti. Varmistamme seksuaalisen väkivallan uhreille pääsyn terveyspalveluihin. Tarjoamme psykososiaalista tukea ja ohjaamme ihmisiä saamaan lakineuvontaa. Turvallisuus, luottamuksellisuus ja kunnioitus ovat avainasemassa, kun tuemme seksuaalisen väkivallan uhriksi joutunutta ihmistä. Apu lähtee hänen tarpeistaan ja toiveistaan. Jokainen meistä voi olla lähipiirinsä auttaja ja asennevaikuttaja. Hanki ja jaa tietoa tai tule mukaan Punaisen Ristin sankariksi, vapaaehtoiseksi.